alajokea kohti ja en tiedä paljonko aallon korkeus tai tuuli, mutta aallokkoa on kyllä jo ihan riittävästi. Ei täällä kyllä tuule paljon, onneksi. Ja nyt ei mennäkö 6,2 Salomoon. Ehkä vois vähän lujempaa mennä. On kyllä kahvin juonti menossa. Horisontissa. Suuntana on tuo Kokkolan seutu. Nyt ollaan Hanhikivellä Pyhäjoessa. Ei oo juurikaan tuulta. Pikkusen on tuommoista maininkia. Tässä vielä aamupalaa sai tehtyä, että sen verran oli tasasta teillä. Minä olen tässä Hanhikiveen eessä ajelemassa etelään päin. Ihan on hyvä sää vielä, mutta saa nähdä tuleeko sitä myräkkää sitten loppuviikoksi.